Oi. Tässä nyt ainakin nämä pahimmat tästä. Tuossa on lähellä tontin rajaa vielä joitain tommosia leppiä ja haapoja. Noi koivut, mitkä on tossa, noi kauhean vanhat koivut, niin on toisella puolen tontin rajaa, kun tossa tulee tän tontin toi raja vastaan tossa. Tossa noin. Siis siinä on kyllä semmonen rajauoma nähtävissä, mutta se on se rajauoma niin aika lailla niin noitten tommosten nuorten leppien ja haapojen niin niitten takana. Että semmoista. Koivut jää kasvamaan siihen sitten ja samoin tässä niin tää nyt on sitten merkattu ja tammi toivoakseni kasvaa nyt tehostetummin isommaksi puuksi, kun tässä ei semmosia niin kauheita semmoista ryteikköä ole tässä ympärillä, jotka veisi tuolta tammelta elinvoimaa. Tuo tammi on merkattu ihan siis, kun eihän se lumen seasta erotu ja häkin tuskin tuommoinen tammen tai mies erottuu lumen seasta. Talvella ainakin on näin. Siinä nyt on ja vähän mitä otin selvää tosta kuusen iästä, minkä minä kaadoin nyt tänään, niin se on ollut jotain mitä pystyin tosta laskemaan noista vuosirenkaista, niin aika lailla semmonen 20 vuotta vanhaksi kuuseksi oli 20 vuotta oli ehtinyt siis kuusille kertymään ikää. Mä nimittäin otin noista tosta kuusen kannosta, yksi kuusihan tässä vaan. Otin kuusen kannosta kuvaan sitten, että voin katsoa, että paljonko kuusella oli ikää kaatohetkellä. Ja toi kuusi nyt on sitten tossa ja kuusi nyt on ihan semmonen tuore tämmönen puutukki, tämmönen puunpökäli tässä joka pötköttää näin, niin tää nyt ei tää kuusi tässä on muuten hyvin tiheesti oksia kasvo tässä kuusessa, se varmaan näkee kyllä tänne asti, mutta täytyy vaan katsoa, ettei mitään lankeemusta satu. Tästä nyt on aika paljon joutunut oksia ottaa pois tästä kuusen rungosta. Mutta toisaalta ymmärrän senkin ihan, että minkä takia kuusia suositaan niin semmosina taimipuina niin olla hakkuuaukeilla. Kuusi tuntuu puulajina olevan nimittäin josta nopea kasvusta. Näin minä olen itse ymmärtänyt ja kyllähän tää on ollut. Tää niin on tuossa omastila. Tää on ollut sitten kun tää on päässyt vauhtiin, niin tässä on ollut noin vuosirenkaat haravassa, joka tarkoittaa sitä, että tää on kasvanut niin sangen nopeasti vuosittain sitten. Aluksi on ollut sillain tuolla kuusella, että sillä on ollut noin vuosirenkaat vähän tiheämmässä, mikä tarkoittaa vähän sitä, että se on jäänyt hivenen muiden puitten varjoon tai jotain, vaikea nyt sanoa. No,
Mutta yksi semmonen syy, miksi minä päätin tuon kuusen tosta noin niin kaataa, vaikka se olikin sikäli semmonen aika lailla hyvä, jos ei oteta lukuun noita tiheitä kuusenhavuja, mitä siinä oli paljon karsittavana tosta rungosta pois, niin yksi syy juuri missä minä kaadoin tuon 20-vuotiaan kuusen oli niin toi tammentaimi. Koivut on tarkoitus jättää sitten kasvamaan. Noi koivut tossa, mitkä on tonnempana. Mä tosta yhdestä koivusta, mikä tossa maassa on toi koivurunko, niin tiedän, että noi täytys noi koivujen ympäriltä noi pajupensat niin ottaa sillä varoen poistaa. Nää tonnempana jossain niin tuolla huomasin semmosen vähän oudon semmosen puun. En oikein pystynyt sitä edes tunnistaa, mikä olisi kyseessä. Mä aluksi katoin kauppaa, että onko siinä nyt vaahtera semmonen villinty, mutta ei olekaan. Vaikkakin oli samannäköiset lehvät, niin noi tommoset marjat, joita tossa on harvakseltaan. Tommosia punaisia marjoja tehnyt. Mutta vähän luulen, että joku myrkyllinen laji kyseessä. No, siinä on se. Nonni. Tommonen. En tiedä kyllä mikä voisi olla edes. Aika lailla mysteerimarja. Siis kun en tiedä mistä tää on peräisin. Tai mikä puulaji tuottaa tämmösiä marjoja. Eikä tossa sillä erityisemmin semmoista. Siis siinä oli useampi tommonen vähän samankaltainen vierekkäin ja niistä oli osin lehdet jo varissu. Niitä oli tässä kohtaa lähinnä ainoastaan. En kauempana niitä niin nähnyt. En ainakaan tonnempana mistä oli jo raivannut. Niin ei siellä ainakaan tullut vasta eikä tuonnempana. Tässä ainoastaan niitä sattuu olee. Nää voi olla mistä hyvänsä tullut.